yhteiskunnallinen keskustelu on tosi monesti erittäin, erittäin hassua. Jo ihan sitäkin kautta, että jos meillä nyt on tämmöinen keissi, missä ihmiset ovat kiukkuisia siitä, että journalistit ovat tekemässä tutkimusta tämmöisestä aiheesta, joka on juuri nyt noussut uutiskynnysten ylijulkisuuteen laajasti ja katsoo sitten, että miten näiden kanssa tapahtuu, niin ihmiset kokee sitä, että tämmöinen on niin kuin stasimenoa. Ja että mikään ei ole niin kauheaa kuin tällainen naapurikyttääminen, joka ei kuulemma kuulu suomalaiseen kulttuuriin. Hauskaa tässä on tietenkin se, että mä en kykene keksimään suunnilleen mitään, joka olisi enemmän suomalaista kuin naapurikyttääminen. Me ollaan naapurikyttäämisen klassikkokultamaa. Ja mä näen, että tällaisista asioista on hyvä huvittua, mutta samalla täytyy ymmärtää, että tämä on tästä niin sanottua viiteryhmäajattelua. Se on kyllä näkynytkin, eli moni näkee, että kun yrittäjät tekevät kaiken näköistä tällaista kelmiketkuilua, niin sitten jos sinä puutut siihen kelmiketkuiluun, niin sinä olet yrittäjiä ja yrittäjyyttä vastaan. Ja se, mitä tässä käytännössä tapahtuu, niin on se, että ihminen argumentoi siitä, että miten jollain ihmisryhmällä on semmoinen status ja hyöty yhteiskunnalle, että he vähän niin kuin saa tehdä rikoksia. Että hei, mitä väliä laista, että lakien seuraaminen on vaan työnantajavastaisuutta. Sitten sä oot silleen, mitä tää kertoo näistä työnantajista, right? Ja se, miksi mä nostan tämän esiin, niin on se, että tässä tämä viiteryhmän näkökulma on sentään avoin, rehti ja selvä siinä mielessä, että joo, tässä ollaan puolueellisia. Mutta samanaikaisesti me tiedetään, että hei, millä puolella kukakin on ja mitä peliä itse kukin pelaa. Ja tämä on tärkeää, koska no, aina peli ei ole näin siistiä. Ja tässä mun on pakko ottaa esiin Orvon ihana hallitus. Orvohallitushan repäisi niinkin mainiosti tässä, että esimerkiksi Orpo on nyt vihainen, että hänen systeemeilleen naureskellaan, niin hän toivoo, että nyt ihmiset eivät tällä rasismin vastaisella kampanjalla naureskele, vaikka sehän oli ihan hirveä farssi. Ei selvästi haluta iloa ja valoa tarjota tavallisen kansalaisen elämään. Ja tässä on tämmöinen maku. Ja se maku rehellisesti sanoen maistuu vähän hallituskriisiltä. Ja tässä nyt kriisissä tietysti näyttävät olevan erityisesti perussuomalaiset, mikä ei ole yllätys. Ja me ollaan tavallaan nähty, että jos meillä on tämä tämmöinen rasisminvastainen kampanja, joka ensin perustetaan ja pykätään isolla masinoinnilla pysty, sitten ensimmäiseen kritiikkiin reagoidaan sillä, että sanotaan, että meillä on hyvä rasisminvastainen suunnitelma, tämä on hyvä kampanja. Ja sitten alkaa heti perään se selittely siitä, että no itse asiassa, niin älkää puhuko siitä enää siitä meidän kampanjasta. Niin tässä on käymässä jotain vähän samantapaista, mutta rattaat on huomattavasti isommat ja ehkä vähän hitaammat. Nimittäin kun hallitus tuli valtaan, niin silloin puhuttiin voimakkaasti kansan mandaatista. Tästä tehtiin vielä tässä talvenkin aikana, että nyt hallinto on hallitsemassa ja 49,5% äänimäärä laskennallisista syistä tuotti riittävän määrän niin sanotusti paikkoja, jotta tällainen onnistui. Ja tämä alle 50% kansan mandaatti sitten oli hyvin, hyvin pätevä siinä vaiheessa. Ja kun kriisejä tuli, niin oli yhtäkkiä hyvä hallitusohjelma. Ja se on oikeastaan aika mielenkiintoistakin, että miten kun puhutaan hyvästä hallitusohjelmasta, ne vaan sanoo, että meillä on hyvä hallitusohjelma. Ne ei koskaan perustele heti perään siihen, että miksi, mitkä on konkreettiset hyödyt, mitä sillä on jo saavutettu ja kaikkea muuta. Ja se on ollut näkynyt erityisesti Purran viestinnässä. Purran viestinnässähän ei ollut juuri mitään muuta kuin, että kaikki ongelmat johtuu siitä, että me paikataan Marinin virheitä siitä huolimatta, että kaikki numerot menee alaspäin. Että sanotaan näin, että meille luvattiin 100 000 uutta työpaikkaa. Ja sitten kun työpaikat vähenee, niin sanotaan, että ne on laskennallisia työpaikkoja. Sitten sä oot vähän silleen, että miten sä falsifioit ton väitteen enää. Mutta
nyt tosiaan tämän rasismikampanjan jälkipuineessa näyttää tosiaan olevan se, että jotain isompiakin ongelmia on nousussa. Et Purra on viestinyt pitkään toki jo sitä, että Marinin vika ja muuta. Mutta nyt se alkaa mennä siihen, että ne kärhämöi aika avoimesti toisten hallituspuolueiden jäsenten kanssa julkisuudessa. Eli nyt ollaan selvästi päästy siihen, että kukaan ei enää puhu kansanmandaatista, kukaan ei puhu enää siitä, että on hyvä hallitusohjelma, vaan nyt on tästä ihme bikringe. Ja tää on musta tosi tosi kiehtova asia. Sama prosessi on tapahtunut vielä pidemmässä aikajänteessä tämän perussuomalaisen puolueen kanssa kokonaisuutena, sillä sanotaan näin, että kun perussuomalaiset nyt tuli hallitukseen, niin meillä oli paljon puhetta siitä, että miten erinäköiset leikkaamiset ei käy ja sitten ollaan seuraavaksi saksikuvissa. Ja kun sanottiin, että nyt uhkaa tämmöinen vahva oikeistohallitus, joka tulee ja leikkailee ja muuta, niin sehän oli ihan hirveetä, että vaalipuheessa, että tollainen pöyristyttävä väite. Minä ennakoin, että jos perussuomalaiset tai kokoomus tulevat ykkösenä maaliin, me tulemme näkemään sinimusta hallituksen, joka muodostuu perussuomalaisten ja kokoomuksen ympärille niin lähelle. Nämä puolueet ovat toisiansa monessa kysymyksessä tulleet. Ainoa vaihtoehto estää tämä erittäin kylmä, konservatiivinen, oikeistolainen leikkauslinja on äänestää sosiaalidemokraatteja. Esitetään. Ne tekee täsmälleen sitä ja sitä ei saisi kutsua pöyristyttäväksi asiaksi, vaan hyväksi hallitussuunnitelmaksi. Mutta silloin se sävy oli tosiaan se, että no niin, että ne takin kääntäjät ovat pois. Mutta nyt me huomataan, että no, ne takin kääntäjät on ilmeisesti myös talossa. Ja saa nähdä, että onko 5 vuoden kuluttu joku semmoinen meno, missä viitataan, että ei, se on eri juttu, ne on vaan ne Purran persut. Et se oli ihan eri juttu. Ja nyt näyttää kuitenkin siltä, että niillä on jonkinnäköinen käsityskin siitä, että hei, tää eurovaalin lopputulos kertoo aika paljon siitä, että miten suosittuja perussuomalaiset on praktisesti. Ja se on näkynyt parilla hyvin mielenkiintoisella tavalla. Eli ensimmäinen on tietenkin se, että vielä tuossa vaalikauden alkupuolella me kuultiin siltä, että hei, te väitätte, että perussuomalaiset on pettänyt vaalilupauksensa. Mutta käytännössä se oli jo silloin vähän outoa, koska yleensä jos meillä on joku satanan vaalilupaus, jossa sanotaan, että tämä ja tämä ei meille käy, niin ei se ole mikään mielipide, että noudatetaanko niitä lupauksia vai ei. Et se on silleen, sä näet, mitä ne on sanonut ja luvannut, ja sitten sä näet, mitä ne tekee, ja sitten sä kysyt, että onko nämä yksi yhteen vai onko siellä joku iso ristiriita. Mutta se sävy oli tavallaan se, että perussuomalaiset ei ole pettänyt, että ainoastaan perussuomalaisten vastustajat ovat sitä mieltä, että perussuomalaiset on pettänyt. Ja jotenkin tässä on vähän semmoinen maku, että perussuomalaisten uudet yritykset esimerkiksi leikkii näillä bensahinnoilla, niin ei ole mennyt läpi edes niiden ydinkannattajaryhmään. Et nyt kehutaan, että miten bensa on nyt halpaa, kun sitten me muistetaan, että meillä kuitenkin on se tunnillakin ollut pulassa siitä, että silloin oli niitä 88 toisen maailmansodan ajan Saksan vitsejä vaalimainoksissaan niistä bensahinnoista, ja se oli 1,88. Ja nämä hinnat saadaan tavallaan menee sille, että me otetaan vain yksi hinta Marinin kaudelta ja sitten se alin hinta perussuomalaisten kaudelta ja sitten sanotaan, että no niin, nyt on näin paljon halvempaa. Kun eihän nyt luonnollisesti ole se normaali tapa laskea, että valitsemalla oikein, niin me saadaan tuolla tavalla kerrottua ihan mitä tahansa. Se ei mene läpi. Samoin näyttää siltä, että nämä kaikki nämä tämmöiset, vastustamme islamismia, mutta nyt liputetaan ihanaa, tänne tulee Guatarista ihmisiä. Entä se Hamas nyt? Niin tämä ei ole todellakaan näiden ydinäänestäjien mieleen ollut. Ja se on näkynytkin siinä, että ei perussuomalaiset enää nykyään puolusta sitä näkemystä sillä, että he ei ole petetty mitään vaalilupauksia. Että perussuomalaiset itse tietää, mitä ne on äänestänyt, ja näitä perusasioita ei ole petetty ja näin. Ja tämä on tietenkin osittain mielenkiintoinen, koska jos joku voi sanoa, että joo, meillä on tilaa sellaiselle tulkintaviitekehykselle, jossa tämä on järkevä vaihtoehto, että ne ei ole pettäneet vaalilupauksia, vaikka ne olisi rikkonut niitä kuinka paljon sanojen
ja tekojen välisten ristiriitojen kautta, koska ne on koirapillipuolue ja tavallaan se, niillä on se ydinviesti, jota ne vilkuttaa nimenomaan semmoisena rivien välissä luettavana tekstinä. Ja jos tämä rivien välien teksti pysyy lujana mukana politiikassa, niin silloin me voitaisiin teoriassa sovittaa jotenkin yhteen se, että ihmiset rikkoo jokaisen sanomansa vaalilupauksen kirjaimen tasolla sillä, että siellä on joku semmoinen ihmeellinen salakavala kakkosjuttu, mikä vetästään aina hihasta ja se on se oikea asia. Ja perussuomalaisten kohdalla rehellisesti sanoen, niin tämä olisi aika hyvä ja toimiva strategia ja sitä on varmasti käytettykin sen takia, että kaikki kyllä tietää, mistä on kysymys ja se on vaan semmoista venkoilua, että ei. Että se on, ei olla natseja, ei olla rasisteja, on sieltä vähän samanlainen lausunto, kun kritiikin alla tulee se, että ei, emme ole sinimusta hallitus ja meillä on hyvä hallitussuunnitelma. Ja sitten ajatellaan, että kun sitä sanotaan tai määritellään hyväksi, niin sitten se on hyvä. Ja nämä on hauskoja, koska me nyt ruvetaan näkemään selvästi se, että siellä on tällainen isompi kriisi muhimassa. Osittain tietenkin jo siitä, että siellä ei nyt oteta ministerin salkuille monia aika pitkän linjan perussuomalaisia, mikä kertoo siitä, että puolueella ei ole luottoa näihin tyyppeihin. Että siellä selvästi on tämmöinen henki, jossa tietyt ihmiset ovat jossain määrin persona non grata, vaikka ne äänimääriensä perusteella ovatkin puolueessa. Mutta tästä on oikeasti hyvä palata siihen, että meillä nyt on tällainen Orvon hyvä hallitussuunnitelma, jossa on tehty esimerkiksi sairaanhoidon kanssa tiettyjä asioita. Ja siinä meillä on jossain määrin ilmoilla semmoinen jännä asia, että tosi moni myy oikeistolaisuutta tällaisena ideologiattomana ideologiana, joka monesti näkyy siinä, että esimerkiksi ne vaan määrittelee, että oikeisto on verotusta vastaan kategorisesti. Ja sitten ne ajattelee, että itse asiassa ei, kun siis oikeisto tekee mitä tahansa, mikä hyödyttää tiettyjä viiteryhmiä. Ja tämä ero on aika iso ja me nähdään, että aika monet lillii semmoisessa abstraktiossa, missä ne ei esimerkiksi ymmärrä, että kun oikeisto määrittelee itsensä sanantasolla siten, että se vastustaa veroja, niin vasemmistolaisuuden täytyy silloin kannattaa verotusta kaikissa konteksteissa ja muuten ikinä, mikä on silleen, että what the fuck? Tietysti mitä sä voit odottaa ihmiseltä, joka pelkää samanaikaisesti valtionvelka ja pitää verotusta varkautena niin kuin määritelmällisesti? Et mistä ne niin kuin ajattelee, että se valtio saa ne rahat, jos ei verotuksella? Miten sä luot velattoman ja voittoa tuottavan hallituksen, jos sä et ota veroja missään muodossa? Varsinkin kun nämä pitää valtion puuttumista muunakin kuin sitä, että valtiolla on verotus, vaan myöskin valtion yhtiöt pyritään yksityistämään, koska valtion hallussa oleva yksityisyritys, joka pelaa yksityisyrityksen logiikalla avoimilla markkinoilla ja tuottaa sen tulot valtiolle, niin sitä ei lasketa yksityisyritykseksi, koska se omistaja kulkee väärällä tittelillä, riippumatta siitä, että mitä ne tekee siellä paikan päällä duunipaikassa ja miten se näkyy siinä. Ja tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen, koska me niin kuin nähdään se, että ne puhuu siitä valtion velasta, mutta sitten ne ei missään vaiheessa puhu niistä valtion tuloista. Ja jos sä haluat velattomasti elää, niin ei auta se, että sä et kuluta kuin minimaalisesti, koska jotain kuluu ja sulla on jostain ne rahat on otettava. Et jos sä sanot, että rahaa ei ole, niin kyllä mä ainakin kysyn sitä, että mistä sitä sitten saadaan lisää. Ja tää on mielenkiintoinen, koska jos sä oot työtön ja sit sä valitat, että sulla ei ole rahaa ostaa perunaa enää. Että rahaa ei ole, niin ei se yleinen sääntö ole se, että no niin, no, säästät sitten ja kuolet nälkää, vaan kyllä se oikeistolainenkin huutaa, että menisit töihin, luuseri. Eli kyllä ne ymmärtää sen tulojen tuottamisen strategian. Mutta tähän liittyen nyt valtio on sitten päättänyt tukea vähän niin kuin rikkaiden sosialismilla tämmöisiä oikeistolaisia tiettyjä rahoitustahoja nimenomaan tämmöisissä sairaanhoidollisissa konteksteissa. Ja silloin Orpo on väittänyt, että kun näille tulee rahaa, niin sitten se tietenkin helpottaa näitä Kela-juttuja muutenkin ja se niin kuin vaikuttaa laajasti ja vähentää sitä tarvetta, mutta näin ei käynyt. Ja käytännössä tässä on tapahtunut se, että voittoja on valunut yksityiselle puolelle tosi hirveästi, jossa niistä sitten ei saisi verottaa myöskään oikeiston
Dogman mukaan. Ja mitään varsinaista jonojen lyhenemistä ei ole näkynyt, että tämä ei ole purkanut yhtään mitään sumaa yhtään missään. Ja kaikki ne hyödyt, niin ne keskittyy West Endiin ja muille paikoille. Ja mä sanon, että mä oon just oikea ihminen puhua tästä, koska mä olen hyötynyt tästä orvouudesta järjestelmästä. Että mulla on ollut semmoinen verenvähyys tässä ja muu, että mä oon joutunut käymään vähän tavallista enemmän lääkärin jutuissa ja mulla on ollut siitä varoja ja tää on semmonen, että mä olen todennäköisesti hyötynyt tuosta orvon päätöksestä henkilökohtaisesti. Mutta samanaikaisesti mä ymmärrän, että sä nyt pysty yhteiskuntaa pyörittää sillä perusteella, että mikä on hyödyllistä Tuomolle. God damn it. Ja se on mielenkiintoista, että miten tosiaan tää ajatus täällä orpolla nimenomaan on se, että se mukailee näitä tämmösiä dogma-ajatuksia, missä niin kun tietyt tahot on niin sanotusti oikeita ja hyviä. Ja kun se asia hoidetaan yksityisen kautta, vaikka valtion rahalla, niin se on hyvä asia. Toisin kuin jos olisi valtion yhtiö, joka toimisi kuin mikä tahansa yritys vapailla markkinoilla menneen konkurssi, jos menee. Että se on olemassa niin kauan, että se tuottaa tuloa valtiolle täältä. Ja tämä status, että se on yksityinen, on niille niin tärkeä, että ne tosiaan ne tykkää siitä, että valtio maksaa sen. Kaikki yritys tuottaa luonnollisesti tätä samaa logiikkaa näin. Mutta siinä on oikeasti semmoinen jännä, koska se lähinnä vetoaa tämmöisiin oikeistodogmaatikkoihin, jotka nyt sitten valittaa suunnilleen siitä, että jos sä pidät tämmöistä julkisen varan levittämistä yksityispuljuille niin kuin pahana, niin mitään, eikö se ole sosialismia, että valtio holhoaa ja antaa rahaa kaikkeen? Joo, ehkä ei. Ehkä siinä on semmoinen luokka, mistä vasemmistossa on enemmän kysymys kuin se, että onko se verotusta ja mikä on sen primääristatus jossain tällaisessa kirjanpidollisessa ruudukossa, varsinkin jos sille on mitään pragmaattista merkitystä niin sanotusti materiaalisessa todellisuudessa. Mutta samalla mä näen, että Orpo tekee ymmärrettävästi, kun hän on tässä uudessa budjettiriihessä antanut lisää rahaa tälle samalle jutulle, joka ei toiminut aikaisemminkaan. Ja syy on tietenkin se, että tämä funktionaalisuus, mitä moni pitää odotusten pettymisenä ja muuna, niin ei se ole mikään odotusten pettyminen. It's not a bug, it's a feature. Se on se, mitä ne on tavoitellut, se on se, mitä ne haluaa lisää. Ja tässä me muistetaan tietenkin se, että Orpo on tiettyjen tahojen puolella. Ja se ajaa niiden politiikkaa. Ei sillä ole siellä takana mitään semmoista ideologista dogmaa siitä, että verotus on varkautta ja tämä moraalinen doktriini määrittelee toiminnat. Koska siellä vedetään sitä, että me ajetaan tiettyjen ihmisryhmien taloudellisia etuja. Ja mun mielestä se on niinku tärkeä muistaa, koska monesti kun meille myydään oikeisto ja vasemmistoa, niin se on vähän niin kuin teologinen korrektius uskonnossa, että meille myydään se, että kristinusko on rakkauden uskonto. Mutta käytännössä se ongelma on nimenomaan se, että kun meillä on joku, sanotaan islam, joka myy itseänsä rauhauskontona, niin eihän se käyttäydy rauhauskontona. Ja mua on jopa vetänyt tämän niin pitkälle, että mulla on semmoinen perusoletus, että jos sulla on joku semmoinen uskonto, joka esimerkiksi tarjoaa mielenrauhaa, niin sä tiedät, että se vetoaa helvetin häiriintyneisiin ihmisiin, koska niillä ei ole sitä mielenrauhaa, mitä se lupaa. Ainoastaan semmoiset ihmiset, joilla ei ole rakkautta, ja jotka niin kuin ymmärtää, että niillä sitä voisi olla, on semmoisia, joita joku kristinusko kiinnostaa. Ja tämä on mun mielestä tosi oleellinen juttu, koska meille myydään se, että oikeisto on vaan sitä, että vastustetaan verotusta. Mutta samalla me nähdään, että eihän se ole sitä, että valtion rahaa voi syytää helvetisti tietyille tahoille. Ja ainoastaan se tekosyy omille oikeistolaisille kannattajille, joiden halutaan tukevan tätä toimintaa, on se, että siihen muotoillaan sitä kautta, että noi on yksityisiä. Eikä puhuta siitä, että valtion rahalla. Jos se olisi väärää ryhmää, että se olisi vaikka ajamassa vasemmistolaisia porukoita, niin silloin valittaisi toinen termi. Tilanne on muuten ihan sama, mutta se mikä nostetaan tavallaan siihen argumentin keskiöön vaihtuu. Se on se temppu, millä nämä hoidetaan, koska siis politiikka on puoluepolitiikka ja se on jotenkin kuvaavaa. Politiikka on puolueellista ja ehkä sen jopa pitää olla.